Uul Wrightissa taas kaikille, eli se on Sam Cool täällä. Jatketaan Felix Wright, Ace Attorney läpi peluta eteenpäin. Ja edeltävässä jaksossa Lotta Hart neuvoi meitä tulemaan tänne Boat Rental Shoppiin puhumaan seuraavan oikeudenkäynnin todistajan kanssa, joka vaikuttaisi olevan tämmönen aika hönöpäinen vanhus. Ja tälleen alkuun, niin mä en tajua, että miksi Manfred, mies Fred, valitsisi jonkinlaisen vanhuksen hänen toiseksi todistajakseen. Että Lotta Hartkin oli niinku paljon järkevämpi vaihtoehto, mutta siinä täytyy olla jonkinlainen juoni tai juju, joista me ei tiedetä. Että meidän pitäisi vaan vissiin puhua hänen kanssaan ja edeltävän jakson niinku lopusta. Jäin vähän miettimään just sitä, että miksi hän kutsui Maijaa Megiksi ja Phoenixia olikseen Kiitiksi. Mä en tiedä, menikö ne nimet nyt oikein. Siitä on aika pitkä aika, kun mä viimeksi pääsin kuvaamaan tätä, mutta painetaan vaan itsemme eteenpäin ja katsotaan, että miten tästä tulee. Koska mä vähän luulen, että tästä ei tule alkuun mitään, mutta pastakauppa. Ai jop. Ajatellaan, että märkä nuudeli elää vielä, kun minä olen poissa. Mitä vittua? Minun isäni aloitti sen, tiedätsä. Joten se tekee töistä kahdesta kolmannen sukupuolen... kolmannen sukupolven! Unohtakaa toi, mitä mä sanoin ennen sitä. Mä en sanonut ajatella, mitä se on. Kolmas sukupuoli. Joo, nyt mä sanoin sen. Meg? Mitä vittu oikeesti? Artikulaatiko. Artikulaatio! Mä en osannut sanoa sitä edes oikein. Joo. Kyllä. Huomenna aloitamme salaisten taikinan heittojen kanssa. Jos ymmärsin oikein, niin taikinan heitto. Sinäkin Keith. Kyllä. Sinä olet paska. Joo. Sinä olet paras pastan kierittäjä, mitä länsi on koskaan nähnyt. Pastan kierittäjä. Länsi. Eikös pasta ole Italiasta? Ei, Meg! Mitä? Sinähän tiedät, että paras pasta on aina lännen rokkiesseista. Etkös vain? Siis mitä helvettiä? Joo, kaikki tietää sen joo. Paras pasta kyllä tulee Italiasta, mutta on näköjään jyrkästi eri mieltä sen kanssa. Kauanko meidän pitää jatkaa tämän kaikki perheessä kusetuksen kanssa? No, siihen asti, kun me saadaan jotain järkevää tietoa selville. Tai no siis, mennään nyt alkuun eteenpäin sillä. Koska mä en tiedä, mitä tapahtuu, kun toi saa selville, että me ei ollakaan Meg ja Keith, mutta Boat Rental Shop. Tietääköhän tää edes, että tää on semmonen kauppa? Epäilen. Tämähän on venevuokraamo-kauppa, eikös vain? Mistä sinä puhut? Joo, no olipa vaikea arvata, että toi ei tiedä sitä. Tämä on pastapalatsi, märkä nuudeli. Ja nyt kun mainitsit, niin me emme ole saaneet paljon spagettitilauksia lähiaikoina. Mistäköhän se johtuu? Kaikki lapset tulevat ja sanovat, että ei jäbä, me haluamme ajaa sinun yhden vene... Haluamme ajaa yhden veneistäsi. Oli toi vaikea sanoa. Siksi minä pidän niitä veneitä siellä ulkona. Nuorison näinä päivinä. Kunpa niitä ymmärtäisi. Joo, minäkin olen kyllä ihan hämmilläni siis. Tällaisesta venevuokraamon kaupasta, niin tullaan kyselemään, että saadaanko me ajaa noin veneillä ja pastoahan täältä pitäisi tilata, perkele. Niin, en mäkään ymmärrä. Niin, tämä ei johda mihinkään, no hyvä huomio. Mutta tämä vanha mies on huomisen todistaja. Meidän on löydettävä jokin keino saada häneltä tietoa ulos. Niinpä niin, niin tota... Jospa me eksaminoidaan toi papukaija, koska papukaijathan osaa matkia puheita, tai siis ne osaa puhua. Ja tota, joska toi tietäisi jotain... Tää on aika kaukaa haettua, mutta mennään sillä.
Vau, wow, mikä mahtava papukaija tuo on. Hyvää huomenta. Huomenta! Hän ignorasi minut. Voi ei. Suorastaan kamalaa. Mitä sinä unohdit, Meg? Sinun pitää kutsua häntä nimellä ensin. Hänen nimellään. Polly, mitä sinä voit? No, Pollyhän se totta kai on siis. Näkee kaikkien papukaijojen nimet. On yleensä Polly tai... Tai Polly. Polly tai Polly, joo. Siistiä, joten hänen nimensä on Polly. Joo, me ähdättiin se Korsakordiin. Aika jännää sinänsä. Harmi, että hän pystyy vaan sanomaan moi. Har har har, nyt ollaan piraatteja. Vanha Polly pystyy sanomaan monia asioita. Sinun pitää vain tietää salaiset sanat. Salaiset sanat? Mitäs ne mahtaa sit olla? Saatiko me nyt lisää puheenaiheita, koska... No, joo, kyllä. Mä luulen, että se olisi ollut Secret Words, mutta... Toi varmaan itsekään muista niitä. Minun muistini on mennyt huonompaan suuntaan lähiaikoina. Ja siksi minä kerron kaiken tärkeän vanhalle Pollille tuolla noin. Kaiken tärkeän? Sehän on varsin... convenient. Polly! Mikäs on kassakaapin numero? 1228. Pitääpä kirjoittaa se ylös. 1228. Mitä? En mä aio ton tavaroita ottaa, kun tosta koodista voi oikeesti olla hyötyä jatkossa. Ees mä en nyt vitsaile, vaan mä oikeesti uskon noin. All right! Hei, Polly! Varo sanojasi! Hehe. Näetkös nyt, Nick? Kaiken mikä se vaatii on vähän järkevää ajattelua. And a criminal mind. Kyllä. Nopeasti, Nick, kirjoita numero ylös. Kirjoitin jo. Hei, älä sekoita minua näihin... crime, eikö siis heist schemeseihin. Mutta minä kirjoitin sen jo ylös, niin... Olet jo tässä mukana, Phoenix. Ja tota... Secret words. Ehkä meidän pitäisi näyttää jokin esine, joka... saa tuossa papukaijassa aikaan jonkun reaktion. Näytetään papukaija muuten tolle. Ehkä siitä tulee jotain. En kyllä usko, mutta siis mä... vaan ajattelin, että... No tuleehan tosta jotain. Nyt kuuntele, Kit. Muistatko sen kolmivärisen pastan, josta me puhuimme? Kolmivärisen? Oh, Rainbow-li-loil. Rainbow-li-oli. Oli... Toi on kyllä vaikea sanoa ihan oikeasti. Minä tajusin, että viimeinen kolori, siis väri, jota meidän pitäisi käyttää, on Indigo Blue. Indigo Blue? Eipä kovinkaan tärkeetä, ei. Nyt tehdään semmonen juttu, että me mennään tästä ekasta jutusta eteenpäin. Presentataan tolle kaikki asiat ja jonkin näistä on kyllä toimittava. Koska muuten meidän pitää mennä muualle varmaan. Mutta niin tämä ensimmäiseksi. Mä en usko, että tästä tulee mitään, joten nopeutetaan vähän. Tai... Tuo on... Lakimiehen merkki. Oho. Siis se ei tiedä, että tämä on venevuokraamo, mutta tietää kuitenkin, että toi on lakimiehen merkki. Mitä logiikkaa siinäkin nyt sitten on? Minä tajuan sen. Häh? Jop. Minä tajusin kaiken nyt. Nyt tosta tulee yhtäkkiä superfiksu. Sinä et ole Keith! Eihän! Nick! Nyt on meidän mahdollisuutemme selvitellä asioita. Herra. Ei, minä en ole Keith. Ja minä en ole Meg. Ketään ei kiinni. Joo. Olemme täällä tutkimassa murhaa, joka tapahtui järvellä edeltävänä yönä. Auta meitä. Lakimies. Please, mister. Okei, minä autan teitä. Mutta yhdellä ehdolla.
sanoo, että meidän pitää alkaa tekemään jotain pastaa. Siis se tästä puuttuisi vielä. What's that? Kun tämä tapaus on ohi ja tehty ja paketissa, niin te pyöritätte märkää nuudelia. Siis mä tiesin tän jutun, mutta meillä ei ole mitään vaihtoehtoja. Eli pastakokkailua sitten tän keissin jälkeen näköjään. No, me luvataan sulle. Mutta sormet ristissä, hehehe. Ihan mitä tahansa, että saadaan tää selvitettyä. Also, kuka ei haluaisi syödä Phoenix-nuudeleita? Se muuten kuulostaa aika hyvältä itse asiassa. Tuossa on minun poikani. Hyvä, kiit. Siis mehän ei olla kiit. You too, Meg. Kyllä. You bring a tear to your old man's eye, you know. Mistä te haluaisitte tietää? Puhu, Polly. Siis tietääks toi nyt, että me ollaan... No ihan sama. Now he's talking to that bird again. How do we get him to talk to us? Sitäpä minäkin vähän... Mä ajattelin tässä. Tuliko mitään muita puheenaiheita? Mitä nyt helvettiä? Jos me näytetään se kuva, siis mennään nyt, ei tämä, vaan se, oliko se nyt sitten tämä? Ei. No, näytetään vaikka nämä kaikki kuvat tähän alkuun, koska mä uskon, että se on paras tapa selvitellä asioita. Joo, minä olen nähnyt tämän. Mitä? Kiit. Kyllä. Se on ihan hyvä. Sinä voit kutsua minua isäksi. Siis heräänny! Perkele! Isä, tiedätkö sinä mitään tästä? The other night, out on the lake. Kyllä, kyllä. Minä tiedän sen kaiken, minä näin sen. Mitä hittoa? Kerro meille mitä sinä näit. No, voisin kai minä kertoa. Kun kuitenkin otatte, tai pidätte huolta tästä kaupasta ja kaikkea, niin... No mitä puhu sitten meille siitä? Vai pitääks me mennä tänne jo? Kyllä. Mitäs sinä näit sitten? Unohdan ajan, mutta silloin oli aika pimeää ulkona ja... Se oli kyllä yö varmasti. Eli keskiyön jälkeen... Sitten kuulin tämän bangin, joten katsoin ulos. Sitten kuulin toisen, bang! Oh, bang, bang, bang! Oh, Wild West! Joo, mitä hittoa. Sitten vähän myöhemmin, niin tämä vene tuli takaisin, ja... Nuori mies käveli täällä minun ikkunani ohi, ja... Hän mutisi jotain itsekseen, ja... Vähän niinku minä nyt, periaatteessa. Mitä hän sanoi? Ja sitä toi ei muista. No voi perkele. Yritän muistaa huomenna oikeudenkäynnissä. Lupaan sen. Meidän kyllä pitäisi tietää se ennen sitä. Tietää mitä, hä? Little Terry. Hä? Siis... Mikä Little Terry? That kid next door, eli joku lapsi. Sinä aina sait hänet itkemään, muistatko? Hän käytti hänen vanhaa takkiaan. Ja... Okei... Ramanga Hamsosta puhuu... Somehow I don't think we're going to get much useful information from this guy. Ehkä meidän pitäisi lähteä. Joo, se voisi olla hyvä idea. Mutta Maijalla on vielä yksi kysymys, mikä se on? Polly! Olemmeko unohtaneet jotain? Älä unohda Niels! Mitä?! Don't forget DL6. Miten toi papukaija tietää tosta? Hei, isä! Tämä kyllä menee onoksi kyllä! Että kuka tämä vanha papparainen oikein on ja miten se nyt heitti meidät ulos tosta näköjään?
Miksi Polly tietäisi tuosta DL6-tapauksesta? Meidän pitää selvittää, että kuka toi vanhus on. Mitä? Hän lukitsi oven sisäpuolelta. No perkeleen perkele! Otetaan joku tiili ostaa ja paskotaan toi ikkuna. No kukaskaan toi mahtaa olla? Pitäis kysyy Gumshowta ehkä lisää, mutta... Se taitaa artikulaatio. Se taitaa jäädä ensi jaksoon itse asiassa, koska... Mulla ei ole kovin paljon aikaa tässä kuvailla enää, ja... Mä en tiedä kuinka pitkä tästä jaksosta tuli, mutta... Nyt me saatiin tämmönen kiva cliffhangerikin tähän aikaiseksi, että... Jostain toi mies tietää DL6-tapausta... Artikulaatio. Jostain toi tietää siis DL6:stä. Ja meidän pitäisi kyllä selvitellä ehdottomasti, että miten, miksi ja kuka toi on ja kaikkea siltä väliltä edeltävässä jaksossa, joten se olisi moro.